Ennen kuin upea laulu alkaa taas raikaan, niin muutama sana eräästä hyvin erityisestä soittimesta, joka on täällä seurassamme tänään. Olavi Niemi, ole hyvä. No niin, äsken näitte, että soitin Märemäen Topin kanssa tuossa Hanuria. Idea oli alun perin minun, ja se idea lähti oikeastaan siitä liikkeelle, että vaarini Eloranta on ollut tämän nuorisosarjan puheenjohtaja siihen aikaan, kun tämä on perustettu. Tässä on hänen viulunsa, jolla on 110 vuotta sitten täällä soitettu. En ole tätä kunnostanut, tuskin enää itse ehdin tätä opetella soittamaan. Mutta laatikko on hänen tekemänsä. Moni varmaan muistaa hänen taitavan kielensä. Kiitoksia, ei tässä sen enempää. Ja samalla korjaan lavalle saapuu. Yksi illan kunniavieraista, jonka monet teistä varmasti tunnistavat. Topi Marjamäki, eli Hanuri Topi. Joka tulee tänne Olavi Niemen kanssa soittamaan meille kaihoisia säveliä, tangon nuoruusmuistoja. Ja tulkoon tässä mainituksi, että ei ole sukua. Mutta meidän Matti soittaa haitaria. Kyllä mä aina jonkun langan löydän. Topi on esiintynyt täällä Kumpulassa ensimmäisen kerran 70 vuotta sitten. 15-vuotiaana. Sittemmin tanssittanut ja varmaan opettanut tanssimaankin lukemattomat nuoret täällä Saarikylissä 50-luvulla käynyt täällä soittamassa. Tanssit jos toisetkin. Mutta nyt pitemmittä puheitta, olkaa hyvä.